to decide that the things that I tried were in my life just to get high on. When I sit alone, come get a little known, but I need more than myself this time. Step from the road to the sea to the sky, and I do believe that we rely on. When I lay it on, come get to play it on, all my life to sacrifice. Hey, oh, listen what I say. No niin, moro! Tänään onkin taas juoksupäivä. Taas lauantai. Tänään on semmonen reilu parin tunnin juoksuleikki ohjelmassa. Ja aamulla tosiaan oli jo tunnin uinti Nokialla ja nyt sitten vähän pidempää siivua juosta. Pieniä aikatauluhaasteita nyt. Katsotaan kuinka ehtii vai pitääkö lyhentää lopusta, että ehtii sitten seuraavaan paikkaan. The more I see, the less I know, the more I like to let it go. Hey, oh. Joo, parasta vuodenvaihteessa varmaan oli se, että kaikki urheilutilastot pistettiin nolliin ja pystyy taas aloittaa uudestaan niin sanotusti kaikkien kilometrien keräilyä. Olisi tänä vuonna tosiaan tarkoitus panostaa juoksuun, niin sitä nyt tässä on tankattu semmoisen 30 kilsaa viikkoa ja niitä määriä on tarkoitus nostaa kevättä kohti vielä lisää. Aina sinne Karhun kierroksella tasaisesti. Niin 30 kilometriä viikko, niin eihän se sinällään saa kovin paljon. Esimerkiksi tällä viikolla mä en käy kuin 2 kertaa juoksemassa. Että tiistaina oli toi aerobinen testijuoksu ja tänään on sitten pitkis. Siinä on tämän viikon juoksut. Toki tulee sitten paljon muuta, että 2 kertaa uintia ja pari pyöräilyä ja sitten 1 hiihto. Ja aika monena päivänä lihaskuntoharjoituksia. The more I see, the less I know, the more I like to let it go. Hey, oh, whoa, whoa. Deep beneath the cover of another perfect wonder where it's so white as snow. Privately divided by a world so undecided, and there's nowhere to go. Joo, kyllä mä sen tiedän, että olisi hyvästä karhun kierrosta varten saada juoksua vähän enämpi, mutta tuntuu, että ei se tällä hetkellä ole mahdollista. Ja tiedämme myös senkin, että ei maratonillekaan juoksiessaan tarvi maratonia pystyä juoksemaan. Pääasia, että juokseminen on niinku säännöllistä ja se tulee tasaisesti, niin mä uskon, että sillä saa ihan hyvä pohja 55 kilometrin juoksuunkin. Ja oikeastaan ainoa tavoite itselle, että pystyisi sen reilu 30 kilsaa ainakin juoksee sillä kevyesti siellä ja nauttii maisemista. Ei olisi ihan tuskaa. Vähän kyllä kieltämättä alkaa toi aamun uinti ja nyt tämän päivän lenkki painaa jaloissa. Ihan tuoreen jalka ei enää. Semmonen 17 kilsaa juostu ja tois vielä reilu 3 kilsaa kotiin. Monen parikymppiä. Tuntuu ihan hyvältä määrältä tänään. No niin,
Samara!